Tänään on päivä, milloin meikitän kuukausi loppuu. Aika on mennyt niin nopeasti, mistä tuntuu, että minä vasta äsken aloitin tän. Ja nyt tää jo niinku loppuu. Tää oli yllättävän helppoa minulle. Oikeastaan semmonen niinku minun pahin romahus oli vaan silloin, kun minun hiukset leikattiin. Mut niinku ei hirveesti muuta. Et okei, tietty joinain aamuna oli vähän ruma olo, mut sit kun me rupesin sille vaan elästä päivää eteenpäin, niin en mie enää miettinyt mun ulkonäköä. Ja sit mulla oli taas ihan helppo olla. Illalla on ollut jotenkin paljon helpompaa, kun ei oo tarvinnut ruveta niinku peseen niitä kaikkia meikkejä pois naamalta. Vie vihaan nimittäin sitä niinku meikkien pesemistä oikeesti. Se on niin turhauttavaa, kun sit kuitenkin jollekin silmänurkkiin jää ripsiväriä ja vaikka mitä ärsyttävää. Paljon helpompaa nyt, kun mie vaan voi rasvata mun naaman ja mennä nukkumaan. Et mun ei tarvii pitää semmoista hirveätä pesemisoperaatiota. Mie voin niinku rasvata vaan mun naama ja nukahtaa. Se on niin paljon helpompaa. Jatkossa mie ehkä rupeen miettimään vähän enemmän silleen mun meikkaamista. Musta tuntuu siltä, että mie tuun vähentää aika roimasti mun meikkiä. Et esimerkiksi just joku meikkivoide, niin okei, silmän aluset on semmonen, että ne on ehkä ihan kiva silleen peittää. Mut ei sekään pakko vielä, koska niinku kaikilla on silmän aluset. Ja kaikilla ne on välillä tummat. Ehkä ne on silleen ihan kiva välillä peittää. Mut en mie enää mitään syytä käyttää meikkivoidetta koko mun naamalle. Esimerkiksi just, että jos mulle vaikka punottaa tääkin alueen välillä, niin se vaan tuo kivaa särmää ja semmoista luonnollisuutta. Ja minä nykyisin tykkään paljon enemmän tämmöstä luonnollisesta luukista. Varmaan johtuu just siitä, kun me on niinku tottunut tähän naamaan. En tiedä, minä en enää tarvii niin paljon meikkiä. Minun iho on ruvennut voimaan paljon paremmin. Siis se on jotenkin tosi outoa, että se parani jo siinä viikossa, kun minä olen käyttänyt meikkiä. Niin mulla lähti melkein kaikki epäpuhtaudet. Tietty, nyt mulla on täällä pari finniä. Ei nuokaan näkyisi noin voimakkaasti, mutta kun mulla on joku pakko meille puristaa ne aina, niin sitten niinku näkyy tolleen. Mut siis pari viikkoa ennen kuin minä aloitin sen meikittämän kuukauden, niin mun iho oli oikeastaan aika huonossa kunnossa silleen. Hiusrajassa aika paljon epäpuhtauksia ja ne kaikki näppylät oli tosi kipeitä. Nyt mulla ei ole enää mitään sellaisia ja musta tuntuu, että niitä ei ehkä enää jatkossakaan tuu niin paljon. En tiedä. Se voi olla, että ne niinku johtuu paljon muustakin kuin meikistä, mut mulla itselläni on vaan semmonen olo, että ne on johtunut just niistä meikeistä. Se mitä minä ehkä opin tällä meikittömyydellä oli se, että on niin paljon tärkeämpiäkin asioita kuin joku ulkonäkö. Siis ennen minä ajattelin, että se meikki on ehkä jotenkin semmoinen oikotie onneen ja ehkä parempaan itsetuntoon, mutta oikeasti emme siihen mitään meikkiä tarvitse. Tietty on kiva korostaa jotain niinku parhaita puoliaan ja tälleen, mutta minä on oikeasti niinku ihan yhtä kaunis tälleenkin niinku näin ihan luonnollisena. Meikki on ikinä ollut minulle pakkomielle, mutta nyt se on vielä vähemmän semmoinen. Esimerkiksi minä veikkaan, että niinku jatkossakin minä aion mennä ilman meikkiä kouluun. Saatan minä välillä meikata vähän fiiliksen mukaan, mutta on paljon kivempi nukkuu se puoli tuntia, kun käyttää se meikkaamiseen. Enhän mie niinku kuitenkaan sen päivän aikana koko ajan näe itteni peilistä. Muuthan miut näkee, meikillä vai ilman. Se on niinku ihan yks hailee. Pääasiat minulla itselläni on kaunis olla. Ja mulla on kaunis olla tälleen, niin emme tarvi siihen meikkiä. Emme ehkä jatkossa enää aio olla silleen absoluuttisesti ei meikille. Mutta se ei vaan oo enää niin tärkeä asia minulle, jos mulla on fiilistä. Niin mie meikkaan. Ja siis se pätee ihan muissakin asioissa. Että jos mie haluan harrastaa jotain tiettyä harrastusta, niin mie voin harrastaa sitä. Jos mie haluan laittaa jonkun tietyn vaatteen kouluun tai jonnekin kaupungille, niin mie voin tehdä sen. Tää on minun elämä ja mie saan elää sitä, mitä mie haluan ja tehdä semmosia päätöksiä, mitkä tuntuu minusta parhaalta. Ja jos joku muu kommentoi sitä tai jos jotain muita haittaa se, niin se on sitten niitten ihan oma ongelma, koska nehän kuluttaa sitten vain energiaa niin kuin ajattelemalla minun tekemisiä. Älkää ajatelko muiden mielipiteitä, koska tärkeintä on, että te olette itse tyytyväisiä itteenne. Ja oikeasti uskaltakaa näyttää se. Ihmiset kehuu nykyisin ihan liian vähän itteensä. Mä en tiedä, mistä se johtuu, mutta jotenkin niin kuin, varsinkin meillä suomalaisilla joku tapa, että me ei oikein osata kehuta itteemme. Mie uskallan nyt rohkeasti sanoa teille, että mie tykkään itsestäni. Mie tykkään mun hiuksista, mie tykkään mun naamasta, mie tykkään oikeastaan melkein kaikesta. Eikä se ole mitenkään paha asia. Eikä se ole ylimielistä. Ihmiset sekoittaa terveen itsevarmuuden ja ylimielisyyden liian usein. Ne on kaksi ihan eri asiaa. Jos mie en nosta itteeni kenenkään yläpuolelle kehumalla itteeni, niin silloin mie en ole ylimielinen. Silloin mie on vaan itsevarma. Siis itsensä kehuminen on oikeasti tärkeä taito ja sitä pitäisi osata kehittää ja tehdä välillä, koska se tekee vaan hyvää itselleen. Arvostakaa itteeni, älkää antako kenenkään muuttaa sitä teissä. Muistatteko työ, kun mie pari viikkoa sitten laitoin ne mun meikit tonne laatikkoon. Ja sanoin, että mie otan ne esiin seuraavan kerran, kun mie on ollut kuukauden ilman meikkiä. Tää kuukausi on nyt loppu, joten otetaan ne yhdessä esille. Okei, siis nyt mie yritän meikata pitkästä aikaa. Tää on niinku eka kerta kuukauteen, kun mie meikkaan. Hiukset pois tieltä. Oh my god, siis tää on ihan sikaoutoa. Annetaan tää kuivu. Mulla on semmonen olo, että mie en niinku enää osaa yhtään. Tää ei tunnu yhtään luontevalta.
oikeesti niinku näyttää niin oudolta. Tässä mie nyt olen. Meikeillä. Siis niinku tää on niin vaikea selittää miltä musta tuntuu, mutta mie en tunnista itteeni. Mie en oikeesti yhtään tunnista itteeni. Mie en näytä yhtään iteltäni. Ihan järkyttävää. Mie en oo tottunut yhtään tähän. Mie oikeesti voin luvata teille, että mun arkimeikki muuttuu vähän luonnollisempaan suuntaan. Tää on jotenkin tosi mielenkiintoista. Mie näytän niin oudolle. Nyt kun mie tälleen katon itteeni tarkemmin, niin kyllä mie rupeen koko ajan tottua taas tähän enemmän ja enemmän. Ja koko ajan mie rupeen näyttää omasta mielestäni nätimmältä. Mut silti jotenkin niinku tosi outoa. Tässä minä nyt olen taas meikillisellä naamalla. Jotenkin musta tuntuu, että tää oli nyt täydellinen päätös tälle mun meikittömälle kuukaudelle. Mie pystyin kuukauteen ilman meikkiä. Joten mie uskon, että kuka tahansa teistäkin pystyy siihen. Mie heitän tän pallon nyt teille. Kokeilkaa teikin oikeesti olla ilman meikkiä kuukausi. Ja jos te aiotte kokeilla tätä jossain, niin olisi ihan sikasiisti, että te kertoisitte siitä minulle tai laittaisitte summeriin someen viestiä. Kun hetkeksi pysähtyy ja rupeaa miettimään näitä asioita, niin oikeasti oppii tosi paljon uusia asioita itsestään. Minä oikeasti nautin tästä meikittömästä kuukaudesta. Minä on tosi otettu jokaiselle teistä, jotka olette kattonut ja seurannut tätä, joten kiitos. Moikka!